Mä räkkäilin ne moneen kertaan siellä. Onks sieltä? Okei. Okay. Missä? Siellä on se kaverikin. Okei. Okay. Portaitten kulmas. Hyvä. Yks wallbangi. Siellä on toinenkin, mutta... Top 5. On siellä. Räkki katolle. Mä en tuu nyt siihen, sori. Ei mitään, ei tähtää. Alkuun. Okei, okay. Itumaista saapuu. Meidän pitää liikahtaa. Mennään yläkautta, eiks niin? Savutus ja yläkautta. Vai? Ota pizzaa jo esti, jos pystyt. Nyt mä lähtee. Vittu! Heitä savut, jos pystyt. Heitä savut. Loppu. Utility box lähtee nyt. Yks on taivaal. Tarvitsee jotain? All good. Good. Hyvä. Okei, okay, taas on nostettu. Tappo. Hyvä. Kolme tiimiä, 4 playeria. Me ollaan yläkerras. Ylhäältä. Noin. Vaippi. Tos! Tulee! Downi! No. Vittu, se oli hyvä peli! Mä olin ihan vittu liegeis. No kyllä mä vähän sain sit tässä lopus vissiin. Oota. Paljon? Mä en näe. Open scoreboard tos. 7-4. Sun... Nice. 4100. 2800.